You know, a lot of people say that they're ready for anything, but you're not ready for Finland's version of the YMCA. Sos, mistä apua saa? Mä huudan sos. Sitä nyt tarvitaan. Mä huudan sos. Olen niin onneton taas mun nainen jättänyt on sos. Nainen jätti taas mun. Mä huudan sos. Miten tästä toivun? Mä huudan sos. Kyllästyn elämään, eikö toivoa oo missään? Nyt olkoon määränpäänä ennen koy. Saan siellä seurautta ennen koy. On siellä tuttua ja pisa juttua. Siellä varmasti